jatkaa ihan saman tavalla, mitä tehtiin aikaisemmin. Ja tehtiin nyt hyöntäjä vastaan. Se on yksi. Ei ole väärin tehdä. Sitten on myös tekniikka nimeltä historiallinen rikkominen, jossa niin oikein konkreettisesti pitää huolta siitä, että työni ei pääse lyömään muuta oikein pelaa. Mun pisto tulee. Mä lyön sen kokonaan tänne maahan. Se on noin kaukana musta toi miekan kärki. Tän jälkeen mä vaan nostan ton miekan terän täällä ylös. Miekan kurkkuun. Ja sen jälkeen lyön vielä päähän uudestaan. Hyvin kupaali tekniikka. Tähän sisältyy vielä semmoinen lisäys, että samalla kun teen tämän, mä voin tehdä sen niin, että mä mennään tänne, mä katson vaan, että sä lastun ton terän päälle. Ja sit mä lyön tän miekan. Ja ideana tässä on se, että se miekan terä joko hajoo, tai sitten lähtee pois käsistä. Ei tehdä tuota täällä nyt, ettei rikottaa lattia. Muutenkin olla varovaisin tämän tekniikan kanssa, koska ideana tässä on, pisto tulee, tähän mennään seuraavaksi ja lyödään tuonne maahan näin. No nyt viimeisen kertaan ei tehdä sitten näin, että se on kysymys. Mutta ei tehdä sitä näin, kun tuo lattia vieressä. Sen jälkeen saman tien lyönti täällä, joka leikkaa kurkun alkuun. Sen jälkeen toinen lyönti päälle. Siitä siinä on kysymys. Pisto riittää. Okei, mutta tehdään meistä sillänsä hitaasti ja rauhallisesti. Mennään sitten pistoon vastaan, tuohon alas. Se huomattiin jo nyt, että se muuttuu siinä vaiheessa, kun se tehdään hitaasti. Se saattaa, että miekka jää tuohon jalan vähän. No ei voi mitään. Lyötte sitä kaveria siihen. Tulee, se on, sitä tehdään terävillä miekkoilla ja se tehdään nopeasti. Ja miekat ei tee tätä. Mutta ihan terävät miekat ei tee tätä. Jos terävät miekat on vastakkain näin. Se pysyy aika hyvin siinä paikallaan. Se tarttuu kiinni, terävät tarttuu kiinni. Se voi olla keittiöveitsi testi, jos ei ole mistä teräviä miettiä. Mutta se on niin eri asia. Ja siinä on sitten, jos ajattelee niitä eroja, että treenataan kukepeillä, on miekkoilla valtava ero. Mutta on myös valtava ero siinä, että treenataan terävi miekkoilla, tylsi miekkoilla, sen käytäytyy ihan eri tavalla. Esimerkiksi tämä tekniikka on sellaista suunnitelma terävi miekkoilla, vaan joka tapauksessa se estää meitä harjoittamista. Mistä tulee? Painetaan tuonne alas. Sen jälkeen lyön päähän. Vedetään se läpi ja toinen lyönti vähän ulos. Jos jonkin olisi astunut taaksepäin tässä vaiheessa, niin tämä mun toinen lyönti tulisi käsiin. Se ei sen pistä. Eli se on hyvin brutaalia totaalinen tekemä. Muistakaa, että siinä on se askel sen terän tarkki, vaikkei se tarvitse. Ja nyt sitten sellainen juttu, että se tilanne, missä tämä kannattaa myös tehdä, on se, että se pisto tuleekin toiselta puolelta. Koska sieltä sitä on vaikeampi lähteä vaihtamaan. Te muistatte, mitä mä sanoin siitä, että miekka tulee vastakkain, niin saadaan se miekka ristille. Eli jos jonkun lyö, niin mä tulen tämän toisen hyödyntämiseen kannalta. Nyt lähdetään katsoa sitä, että mikä on se tilanne. Että mitä mä haluan tässä seuraavaksi tässä tilanteessa, mikä on se oikein. Jos mä oon tällä puolella, ei ole niin lyö. Mun pitää lyödä sen miekka niin, että mä saan sen kokonaan, että se koskaan tukkaa siihen mun kotiin. Se on sama näiden pistojen kanssa. Kun pisto tulee tuolta puolelta, mä on helppo vaihtaa sen, koska on mennyt vastaan. Ja se on jo tässä vaiheessa toimittu. Jos pisto tulee chinkialasta, siellä, näin, niin mä oikein voisin aloittaa vaihtaa, koska se pisto vaihtoa ei pysty tekemään tällä puolella, kuten näin. Tämä on väärimmäistä vaarallista. Tämä on huonosti. Sen takia mä haluan rikkoa sen. Tämä on se oikeaoppinen tapa. Tämä toimii kummat puolet tahansa tulevaa pistoa vastaan. Tämä on tässä se oikein, että